Jatkaa. Häh? Alastamassa. Toi vai? Niin. Paskan vitut sä alastat, mä oon täällä katollista. Okei, mä käyn. Jatka sä kuvaamista. Okei, oota. No, vittu. Tossa. Ei tästä ei tuu yhtään. Näyttää pomee. Se on vittu selkeä. Tunkkitomia siihen tarvitaan. Tunkkitomi. Panomia on. Kyllä se on. Mitä sä oot juonut? Siitä on kyydissä. Nosteles vähän noita vehkeitä tässä. Nostele vehkeitä. Hei, poika. Nosta vähän tattiin saakka. Oi helvetti. Noita on ihan rehitty. Verno, katos tänne. Täällä on. Onhan tää helppoa. Vanha kuski. No saa. Paitsi et sun äänes kuulostais ihan vitu tyhmältä. Sun äänes kuulostais ihan vitu tyhmältä. No mitä ääntä siellä laitetakaan? Mä menen vähän hidasta puuhun. Aloita musiikki siinä. Noniin hei. Nosta pöydälle se apina. No varmaan se mahdollistuu. Tee tilaa. Ai saatana apina. Ei oo edes lähellä. Noniin, pitääks mun mennä se vetää pois? Mee sä nyt ite vetä se pois sen. Kippanen. Se meni paskaks ainakin. Häh? Se meni ainakin paskaks. Meni. Ui saatana, tiputumaa sieltä. Ei nousee. Ei. Kippa koko vitu pöytä. Siellä on kilpureita. Ja muuta kamaa. Siellä on Erno. Vanha keksituoja. Oi saatana. Nyt otti ohraleipä. Osu vähän raakaa paikka toi hauspuskuri Erno. Älä kaada. Ui saatana. Vitu apina. Et sit lyö pihkei Mersun kylkeen. Nostaa se ylös. Nyt tekee tiukkaa. Nyt kun Raisa tulis tosta oveen. Nyt mennään ainakin 500. Aja tonne asemaan, vasen. Ui saatana. White. Oho. Aikas tarttuu. Oho. Sieltä parkkerossa aina pieni ongelma. Nyt otetaan 5 minuutin video. Hops. Ei. Tsemppas parkissa, sit vasta lopetetaan.